näin voitetaan, eli Tapanila erä. SPV. Suosikki mestariksi on Vuosaaren Vuorineuvokset, mutta mestari on SPV. Loviisan Tour. SSV Happee, klassikki SPV. On vahvistunut ja siellä tehty hyvää työtä monta vuotta, että niistä varmaan löytyy mestari. I hope it's our team, Nokia, KRP. SSV. Sanotaan nyt, että äärimmäisen fyysinen joukko, että Tapanila erä. SSV, siis tätä hommaa tehdään. Varmaan nämä viime kauden finaalijoukkueet on nytkin aika vahvoilla, niin sanotaan vaikka SSV. SSV. No, sanotaan vaikka, että SSV, että aika kova rosteri on. Kurrekasan. No vierittää tähän viereen SSV-leiriin sit se. Yksi pitää sanoa, niin kyllä se on SSV. Nyt en ottanut kristallipalloa mukaan, niin en voi tähän vastata, mutta liiga viimeinen eli 14. En haluaisi sanoa, mutta Loviisan tilanne ei ole niin hyvä kuin pitäisi olla. Että kyllä tulee heille varmaan vaikea kausi. Loviisa se ei ainakaan ole. Ehkä se on nousija joukkue, niillä on aina hankalaa ollut ensimmäinen vuosi, että sinne suuntaan. Ei osaa kommentoida, en tiedä. KV, kaikkien aikojen KV. West End Indians menee takaisin divariin. For me it's hard to say because I don't know every team, but I guess... Espoon toinen joukkue sitten Indians sille paikalle. Sanotaan nyt hatusta vaikka Indians. Loviisan Tour. Loviisa tai sitten Indians. Sanotaanko, että KV aika heikolta näyttää Tampereella? Sanoisin, että Loviisa, mutta Indians, sillä varmasti kans vaikea kausi tulossa. Laitetaan nousia Indias. Kohosen Mikko, jos se pysyy kunnossa. Mun mielestä se on tuotteistanut itsensä aika hyvin, että ei kaveri löydy enää kropasta yhtään sellaista paikkaa, missä ei jotain tukea olisi, mistä se ei rahaa saisi. Mäkipää, Luukko, Akseli tulee klassikista tosi kovaa. Että... Seuratko, löytyy teksti TV:ltä. Joni Niiranen. Henry Johansson, because he will shoot more goals than he ever shoot. Otto Tikkahappe. Meidän joukkueesta Jussi Kosola. Mikko Hautaniemi. No sanotaan toi Perttu Pajukoski tästä meidän joukkueesta. Se on kova pelimies. Harri Forster. No Juha Kivilehto, erittäin kokenut ja taitava, rauhallinen puolustaja, eikä ala käsipuristamaan tiukassakaan paikassa. Jarno Ihme, SPV:stä. Sanotaan Seinäjoelta Harri Karjala, maailmanluokan pelaaja. KV:stä numero 15, Samuli Salomaa. Jani Lämsä. Twitterissä kaveria on hehkutettu, kannattaa ottaa tarkan luupi alle. Varmasti tulee maalintekijätilastoissa näkymään KV numero 15. Vapaari maaleja tulee toisen tai suuntaan tai toiseen. Kyllä mä luulen, että siitä on hyötyä. Että kumminkin hyvä potkunen kaveri, niin kyllä se puolenvaihdot onnistuu. As a child I like to play football, so now I can play both floorball and soccer. Sitä on paljon harjoiteltu ja ehkä nivusvaivoja ollut sen vuoksi aika paljon tässä alkukaudessa meidän joukkueessa, mutta mä luulen, että se näkyy tuossa kauden edetessä, että tullaan käyttää sitä paljon. Tietysti nyt pystyy antaa pikku sisäsyrjää kaverille, mutta eipä se käytännössä pelaamiseen mitenkään vaikuta. Ei vaikuta millään tavalla, että viime kausi harjoiteltiin jo dirre siitä. En usko, että tulee mitenkään vaikuttamaan. Toivottavasti ei nyt ainakaan mihinkään loukkaantumisiin johda. Voisi olla jotain kulmavännystä tai pientä hyötyä. No ihan mielenkiintoinen sääntömuutos. Eri pelitilanteissa voi olla ihan hyödyllinen, jos osaa käyttää sitä. No kyllä, siitä itselle on varmaan hyötyä, että aika dominoiva kaveri tuolla alku. Lämpöfutiksessa, niin kyllä sitä nyt on harjoiteltu tuolla pienemmällä pallollakin tuolla kaukalossa. Niin uskoisin, että itselle on suuri hyöty. Kyllä omasta mielestä on kiva katsoa, jos laitetaan pakkipakkia sisäsyrjällä, mutta että en usko, että sillä kyllä niin kuin pelin kulun kannalta on juurikaan mitään vaikutusta. Mutta että ihan positiivinen, se on kiva, että tulee uusia juttuja, vähän jutut muuttuu. Fantastisia volleymaaleja. Lupaan antaa itsestäni 110% kaikissa salibänditapahtumissa, mihin osallistuu. Kyllä ryminää ja paljon otsikoita. Sekä hyvässä että pahassa. Puhetta riitti. Mä syön vähän enemmän kuin viime vuonna. Lupaan, että mestaruuspokaali tulee Tapanilaan. Yeah, I hope that I can increase my game
especially the offense game, because the Finnish league is more offensive than the Swiss league. So there's my chance to increase my game. Mä lähden hakemaan hattutemppua joka pelissä, katsotaan onnistuu. Lupaan henkilökohtaisesti, että on parempi pelaaja kuin viime kaudella ja että niin myös on Western Indias. Mä voisin venytellä vähän. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita molemmissa päässä. Taistele vaan NSTen. Omasta puolesta lupaa tehdä kaikkeni, että jospa menestyy. Luvataan vaikka yksi jalkasyöttö, sillä otetaan yksi pörssipiste. Villejä tuuletuksia. Oulus menee tänä vuonna playereihin.